arvoisi soi, pojes jäädä sitä ei voi. Kun se helkähtää, hiian hoi huone kauaksi jää. Koster valssi soi, tuli touleissa taas ilakoi. Armahain rinnallain tanssi riemuiten vain. Kuule sinä aarre taivahan, Koster saaren kaunein morsian. Milloin saan, koska pappilaan yhdessä kuljetaan. Koster venheeseen, istu hetkeks mun rinnallein. Öinen tuulonen, purta vie hiljaa keinutellen. Yllämme on yö, taakse jäänyt on arki ja työ. Armahain rinnallain istuhan meillen vain. Uskaanko mekin nyt siinä Koster-veneessä? No joo. Pitää heilua saman tahun. Niin, totta kai. Tämä nyt ei oo, tämä ei oo sitä. Ei joo. Eiks me soutaa? Minä soitan. Sinunkin puolesta. No niin. Ei ole kuin yhden kahden taidon. Yhden taidon. Neiton verraton, luonas rauhan satama on. Sinne käydä suo. Hetki luonasi autuuden tuo. Istu polvellein, sinä olethan mun tyttösein. Armahain rinnallain onnen löydät sä vain. Kuule sinä aarre taivahan, Koster saari kauniin morsian. Milloin kuna saan, koska pappilaan yhdessä kuljetaan. Kerran sunna saan, kerran meidät kai pappilaan. Koster venhe vie, alkaa yhteinen elämän tie. Koster valssi soi, kukaan jäädä pois siitä ei voi. Armahain rinnallain tanssi riemuiten vain. Kuule sinä aarre taivahan, Koster saaren kaunein morsian. Milloin kuna saan, koska pappilaan yhdessä kuljetaan. Wow! Tää oli vauhdikas. No. Ja niin, mitä tässä nyt osas kertoa? Jaa niin, minä otin tässä toissapäivänä tuon hanuri, kun se on ollut mulla tuolla 2,5 vuotta ainakin, niin otin syliin ja rupesin näpyttelemään sitä, mutta minä en saanut sieltä etes ukkonoaa tulemaan. Mutta musta se on hienoa, että sä oot silti ollut innokas ja minäpä nyt kokeilen. No kyllä. Ihan itsestään innostuit. No ihan niin. Kyllä minä sitten yksi joku soitti tuolla haitaria, niin minä siitä sain kipinän, että annas kun miekin kokeilen, mutta ei sitä tullut. Ei se mikään ihmeessä, et ole sitä varmaan ottanut syliinkään 2 vuoteen. No kun niin. Emme oikein osannut, että kummalle puolelle tämä, mikä syyt on tässä. Mun mielestä sävel tulee oikealla puolella ja rytmi tulee vasemmalla, mutta... Joo, mutta ei ihme, se on hirmu vaikea soitin sitä, että joka päivä harjoitella. Kyllä, se tietysti kyllä. Minä katoinkin, että nyt sitten se oli kyllä, mulla oli väärinpäin. Ai se haitari oli väärinpäin. Niin, oli, että se oli. Ai jaa, okei.
En minä sitä saanut olokkuva. Että no ei sillä ole mitään väliä. Me lauletaan ja sitten sulla on huuliharppukin. No niin, no sitten se on. Kyllä sinä osaat musisoida, et tarvitse haitaria siihen. No kyllä minä sitä haluaisin. Viritellä vähän sen. Joo. Mutta eihän se tule niin kuin ammatti-ihmiseltä.